katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Ilkka Mikkola, eilen tiukka vääntö Hakametsässä ja tänään mennään taas koton. Eilen tosiaan painettiin melkoinen fyysinen vääntö. Millais palautuminen onnistuu semmosesta? No sen näkee aina sitten, kun kiekko tippuu jäähä. Oikeastaan ennen sitä ei pysty sanoa, että pelit on aika tiukkoja. Välillä palautuminen sujuu todella hyvin ja välillä sitten on vähän vaikeuksia aina ottelun alussa, mutta toivottavasti tänään on meillä hyvä päivä. No, tosiaan eilen sattui ja tapahtui monen näköistä ja siellä parit rankkarit, muun muassa siellä ratkaistiin matsi, jääks tommosesta noin niin sitten hävinneellä joukkueella hampaankoloon ja ne tulee vähän niin kuin vielä astetta lujemmin sitten tänään. No totta kai, kyllä on nyt luulee, että Ilvestä harmittaa. Meillä jäi sellainen fiilis, että me vähän niin kuin koettiin tietyllä tavalla vääryyttä ja jotkut tuomiot oli vähän rajuja meille tai sitten jotain tuomiota ei vihelletty, mutta että vähän niin kuin sellainen päästiin huijaamaan vastustajia ja tuomareita, että se oli tiukka vääntö, mutta tänään on taas uusi taisto ja lähdetään voittamaan. No, tosiaan jäähyy vihellettiin hyvinkin paljon ja muun muassa yksi ulosajokin siinä. Mitä tuossa ekalla erätauolla kopis, joutuiko siinä valmennus vähän tyynnyttelemään tunteet siinä ekassa erässä? Eilen käytiin aika kuuman. No joo, se tietysti pitää hallita tunteet, että itselläkin niin jouduin ottaa kympi siinä, että vähän turhautuminen, hammas lähti ja tikkejä tuli alahuulle, että pieni turhautuminen, tuomarit ei nähnyt sitä tai näki, mutta se oli kai vahinko. Niin, lopulta turhautuminen, että se viimeinen huuto tuomareille pitää jättää pois ja jatkaa peliin. Tänään on sitten varmasti luvassa taas kohtuullisen vauhdikas kiekkomatsi ja Ilves kannattajia ilmeisesti jonkun verran tullut Raumallekin, niin tunnelmaa ei varmaan tänään äijäsuot puutu. No niin, tervetuloa kaikki. Ihan sama onko Ilves kannattaja, mutta toivottavasti siellä on enemmän Lukko kannattajia ja pidetään hyvä peli. Selvä juttu, kiitoksia ja tsemppiä matsiin. Kiitos.